Miksi? Miksi teillä on päässä? Mitä sinä sanoit? Miksi? Miksi on niin paskaa? Miksi on niin paskaa? Nyt se lähti. Siihen jää. Tee nyt jotakin mukavaa. Mene vaikka johonkin muuhun taloon. Ei mulla oo muut taloja. No joo, laita sit vaikka soihtu. Tämä on mukava. Kyllä. Olen tehnyt tämän nyt selviytymisen. Ei siihen ole mennyt kuin... Kuinka monta päivää siihen meni? Eikö se ollut kuukausi? Joo. Vai oliko vähän yli? Niin. Tai vuosi. Niin. Saat olla vaikka, että voi kun. Voitte olla yhdelläkin koneella. Luulisi oikeesti.